Kesä on edennyt jo yli puolen välin. Ollaan kesäkuun viimeisessä päivässä ja alkukesä on ollut tosi epävakaista ja onkin mennyt vähän niin kuin kesää odotellessa tää alkupuolisko. Ja tänään starttaillaan kesän 25 prätkäreissua. Nyt täällä tuulee ihan älyttömästi. Tällekin päivälle on luvannut pieniä vesikuuroja, että ennusteen mukaan saadaan vähän vettä niskaa jo matkalla tonne Vuosaaren satamaan. Eli tarkoitus on taas mennä Finnlinesilla Travemündeen ja sitten siitä kohti Alppien vuoristoa. Semmoset ennakkosuunnitelmat olisi, että ajeltaisiin tuossa Itävallassa vähän pyörittäisi ja sitten Sveitsin kautta mentäisi tonne Ranskan Alppitielle, joka lähtee sieltä Genevejärveltä ja menee ihan sinne Välimerelle sinne Nitsaan saakka. Ja tää on tosiaan vaan tämmönen hahmotelma, että katsotaan mitä sitten toteutuu, että mihin mennään. Seuraillaan vähän säitä ja omaa fiilistä ja jaksamista, että minkälainen reissu toteutuu sitten, niin siitä tietää sitten reissun jälkeen enemmän. Reissu alkaa hyvissä odottavissa tunnelmissa, kunnes satamassa alkaa tapahtua. Ei lähde. Ei perkele. Tää ei voi olla totta. Tää ei lähde käyntiin. Siinä sitten soitellaan tutuille ja etsitään apua kuumeisesti. Hinausautokin käy mielessä. Käyn kuitenkin vielä Finnlinesin toimistolla. No joo, nyt ollaan täällä Vuosaaren satamassa ja käytiin tuossa check-innissä ja kävi sillä lailla, ettei lähde pyörä käyntiin enää. Tää on joskus aikaisemminkin tehnyt semmosen samanlaisen tempun, että mittari näyttää, että virtaa on ja kun lähdet ajamaan ja ajat semmosen pienen matkan ja sammutat, niin sen jälkeen ei lähde käyntiin. Onneksi täällä on avuliasta henkilökuntaa ja saadaan virtaa boosterilla tai sitten autosta kaapelilla varavirtaa, mutta samahan meillä on edessä sitten kenties heti kun laivasta lähdetään pois ja sitten on taas 10 kilometrin ajo hotellille tiistai-iltana 9 aikaa, että voi, ei hyvin alkanut nyt tää reissu, mutta toivottavasti tää tästä paranee. Mopo saadaan käyntiin Finnlinesin boosterilla. Tällaisiin tilanteisiin on varauduttu. Hytti on tällä kertaa hieno. Pirre pongasi hyvän tarjouksen netistä. No niin, nyt on syöty mahat täyteen herkkuja ja tultiin vähän iltakävelylle tänne kannelle. Tuuli on hemmetin kova, ei meinaa tuossa kannella niin oikein suoraan pystyy kävelemään ja vesisumu lentää tänne yläkannelle asti. Laivaa hyssyttääkin jo aika paljon, että saa nähdä millainen yö tulee. Yö menee hyvin ja aamu valkenee aurinkoisena. No niin, Travemünde lähestyy jo. Täällä on teepaitakeli, aurinko paistaa ja aika tyyntä on. Ja nyt sitten jännittää vaan, että lähteekö mopo käyntiin. Todennäköisesti ei, mutta apuvirtaa saadaan täältä laivaltakin. Katsellaan mitä tää ilta tästä etenee. Jes, mopo lähti käyntiin. Heti sataman läheltä löytyy mutkateitä. Siinä apuna on naviin unohtunut mutkainen reittiasetus. Matka yöpaikkaan kestää odotettua kauemmin. Huomenta. Oli illalla parkkis niin täynnä, että piti laittaa tuohon harrikkamiesten kanssa samaan reikään. Ja ajattelin nyt aamusta tulla kattelemaan, että jos olisi tullut tyhjiä parkkipaikkoja, niin voisi siirtää, niin pääsee harrikkamiehetkin tosta hyvin pois sitten, jos sattuvat lähtee ennen meitä. Laivamatkan aikana googlailin, mistä saisimme ostaa akkuboosterin. Aamu alkaa reippaalla kävelylenkillä varaosa liikkeelle. No niin, nyt meillä on akkuboosteri. Kaveri sanoi, että se on ihan tyhjä, että ei ole yhtään virtaa, että pitää ladata ensin. Tämmönen peli. Sain just semmosen kuin halusinkin. Ei tarvinnut hätäpäissään ostaa mitään semmoista, mitä ei tahtonut.
saatiin akkuboosterikin ladattua tossa ja nyt ollaan kirjautumassa hotellista ulos. Mopo lähti taas käyntiin. Se on joskus aikaisemminkin tehnyt tommosen, että kun sillä lähtee, ajaa pienen matkan ja sammuttaa, niin kuin silloin kotoa lähtiessä tehtiin, niin se ei lähde käyntiin. Ja nyt meillä on tommonen retkiboosteri, ja tästä lähtien se lähtee. Mä en usko, että siinä akussa on mitään vikaa. Katsotaan, jos temppuilee, niin ostetaan uusi akku. Hansakaupunki Lübeckistä alkaa ensimmäinen varsinainen ajopäivä. Pitkä motarisiirtymä etelään. Ei kun kutosta silmää ja puita. Välillä paahdetaan kuin mielettömät. Välillä huilataan. Välillä madellaan ruuhkissa. Monen hikisen tunnin jälkeen maasto muuttuu kumpuilevaksi ja kauneeksi. On saavuttu Bayeriin. Poistumme konetieltä ja ylitämme Alte Mainbrücken. Moi! Päivän ajelut on ajeltu. 580 kilsaa motaria tultiin Lübeckistä Ochsenfurt-nimiseen paikkaan. Nätti pikkunen historiallinen kylä. Veti vähän mehut miehestä ja naisesta. 30 oli aamusta heti lämmintä ja sitten se nousi 38-39, siinä välillä se vaihteli. 40 ei kiivennyt, mutta tommonen siirtymäpäivä oli tänään, että katsotaan sitten mitä huomenna keksitään. Ehkä vähän pienempiä teitä. Toivottavasti keli vähän viileisi, mutta ei taida olla semmoista näköpiirissä. Suoraviivainen siirtymä käy täydestä työstä ja vaatii kunnon välihuilin ennen kuin suuntaamme kylille palauttavalle iltakävelylle. Kello on 8 illalla ja kaupungin kadut on ihan tyhjiä. En tiedä vaikuttaisiko toi suhteellisen korkea lämpötila siihen vielä. Tähän aikaan on vielä 40 astetta lämmintä, niin voi olla, että moni on hakeutunut ilmastoituun tilaan. Mainjoen illassa seilaa tasakattoisen rivitalon näköinen jokiristeilijä. Vanhan kaupungin juuret ulottuvat keskiajalle. Hyvää huomenta. Toiselle ajopäivälle oli tilauksessa pieniä teitä ja niitä onnistutaan löytämään. Koetaan yksikaistaisia peltoteitä ja kuvan kauniita maalaismaisemia, kun ajellaan Saksan Romantic Roadin maisemissa, sitä kuitenkaan orjallisesti seuraamatta. Tällä menolla matka jatkuu melko verkkaisesti. Välillä reitti kulkee pienten kylien ja kaupunkien läpi. Matkalle sattuu myös maailmanluokan turistikohteita. Upulakivikatu johtaa kaupungin muurin portista sisään ja toisesta ulos. Toisen maailmansodan pommituksista selvinnyt Dinkelsbühel mainitaan historian kirjoissa jo 1100-luvun lopulla. 1600-luvulla kaupunki antautui ruotsalaisille joukoille 30-vuotisessa sodassa. Morjesta. Tässä on ajeltu jo pätkän matkaa tänään. Aamulla kun lähdettiin siitä Ochsenfurtista, niin sateli vettä vähän ja siinä ei viittinyt sitten kuvailla sen enempää. Ja nyt meillä on ollut tommonen mutkainen reitti ja ajeltu hienoja maalaismaisemia, tommosia peltoteitä ja aika pieniäkin teitä välillä ja sitten tommosia historiallisia vanhoja kaupunkeja, niin on kyllä ihan mukava ollut ajella ja
Välin rippaa vähän vettä, täällä on semmonen 22 lämmintä, ei haittaa mitään. Tää on niinku linnunmaitoa tää keli nyt, että eihän tosta vesisateesta tietysti niin väliksi ois, mutta se on sitä mitä on ja ei se oo kyllä haitannutkaan, että kyllä tää mennen tulle hakkaa sen eilisen 40 helteen. Iltapäivällä jatketaan samalla teemalla. Pikkuteitä ja historiallisia kaupunkeja. Kurkistetaan muun muassa Nördlingenin keskiaikaisten muurien sisäpuolelle. Pysähdyttiin marketin pihaan ottaa jotain pientä välipalaa, vähän juotavaa ja muuta. Nyt on lämpötila noussut taas 30 ja ihan mukavaa siedettävää vielä, ei mitään ongelmaa. Lupas vähän ukkosia iltapäiväksi tonne suuntaan, mihin ollaan menossa. Itse asiassa jo niin kuin nyt 2-3 aikaan pitäisi olla niitä, että vielä ei ole näkynyt. Tää on hyvä. Nyt meillä on hotelli. Saatiin tästä Augsburgista, ei ole ihan keskustassa, mutta ei se haittaa. Super 8, semmonen hotelli. On oltu niissä joskus aikaisemminkin ja ne on ihan siistejä. Yleensä ne on aika uusia, mä en tiedä onko se joku uusi ketju. En osaa sanoa, mutta kaikki missä on oltu niin on ollut ihan uusia taloja. Ei ole mitään hienouksia, aika semmoista perussettiä, mutta hyvin siistejä ja ei mitään luksusta kaivatakaan. Kun on siisti vaan, niin se on hyvä. Virre lähti hakemaan vähän tuommoista kuplatonta vettä. Se on aina semmonen pieni haaste. Mä kävin sitä eilen ostaa kuplatonta vettä, niin yllätys, siinä olikin kuplia. Mutta ei aina voi onnistua. Kello on 4 maita rupeaa olemaan kohta, niin kyllä tää jo tälle päivälle riittää. Hirveästi ei tullut kilometrejä, mutta oli ihan makeita teitä. Kyllä tää Bayeri on ihan hienoa aluetta, tuommoista hienoa kumpuilevaa peltomaisemaa ja hienoja puita siellä ja vanhoja kyliä ja pikkukaupunkeja. On kyllä makea ajella tää. Ajellaan vielä Augsburgin kaupungin halki hotellille. Matka jatkui vajaat 250 kilsaa tänään. Nyt ollaan bussilla menossa vanhaan kaupunkiin. Extreme matkailu. 280 000 asukkaan yliopistokaupunki Augsburgin kylillä on täysi rähinä päällä. Jonkin sortin festarit on käynnissä. Onneksi suuresta kaupungista löytyy myös rauhallisempia paikkoja. Illan tullen palaamme julkisilla hotellilla. Huomenta. Yö on nukuttu täällä Augsburgissa ja nyt lähdetään jatkaa matkaa. Hotelli oli oikein hieno tässä. 111 € aamiaisella ja parkkihallipaikalla 2,5 kilometriä keskustasta, että 16 € tuli sitten bussilippukuluja, kun käytiin tuolla vanhaa kaupunkia katsomassa illalla. Nyt lähdetään ajelemaan tonne Itävallan rajaa kohti ja katsotaan mihin päästään. Mennään ehkä jotain linnaa tuossa kattoo, Linderhofin linnaa kenties. Saa nähdä millaiset tungokset siellä on sitten. Mutta joo, ei muuta kuin lähdetään tien päälle. Tiukka mäkistartti heti aamutuimaan pistää hymyä huuleen. Bayerin kuningas Ludwig II rakennutti Linderhofin linnan 1800-luvun lopulla Linderin maatilan maille. Matkan varrella saamme nauttia Bayerin upeista maalaismaisemista vaihtelevassa säässä. Lajitovereita tulee vastaan yhtenä köytenä. Unterammergau, Oberammergau ja Graswang osuvat reitille. Matka linnalle on kerrassaan viihdyttävä. Tultiin Linderhofin linnaa kattoo ja just kun päästiin tuohon parkikselle, niin alkoi vettä tulee ja nyt sitä tuleekin ihan kaatamalla sitten.
No niin, saatiin vihdoin liput tonne linnalle ja täällä onkin ilmeisesti kuvaaminen kielletty sitten. Pitäisi olla komea linna, Ludwig toisen linna. Kultaa ja marmoria on vissiin ihan riittävästi. Ymmärsin kuvauskiellon väärin. Ulkona saa kuvata. Kuvaamista olisi riittänyt myös sisällä. Oli peiliä, kattomaalausta, kristallikruunua, posliinimaljakkoa, kynttilikköä. Vaikutti kuin Ludwig olisi painellut asiantuntevaan sisustusliikkeeseen ja tilannut kaikki kertaa kaikki. No joo, sitten on Ludwig toisen mini Versailles nähty. On kyllä överikämppä. Kaikki on tosiaan kultaa ja marmoria ja samenttia. Todella hienoja yksityiskohtaisia puukoristeita, mitkä on kaikki kullattu. Ja on kyllä ihan viimeisen päälle mökki. Joku voisi sanoa, että on vähän mauta. Matka jatkuu kohti Itävallan rajaa Garmisch-Partenkirchenin ja Deutsche Alpenstrassen kautta. Huilaamme Saksan korkeimman vuoren Zugspitzen katveessa ja ylitämme Fernpassin Itävallan puolella. Olemme saapuneet Tiroliin. Moro! Ajopäivä alkaa lähentyä loppuaan. Kello on 6 maita illalla ja on varattu tuosta Söldenistä hotelli. Tästä on vielä semmonen reilu puoli tuntia ehkä siihen ajomatkaan. Ja on ollut tosi hieno päivä tänään. Todella hieno ajopäivä. Pikku sateista huolimatta, niin ihan älyttömän makea päivä. Ja linna oli hieno, mitä käytiin kattoo. Ja nyt Pirre käy vähän ostaa vettä tosta illaksi vielä, niin eikä mitään, katella. Pikkuhiljaa iltaan kääntyvä ajopäivä alkaa painaa varttuneissa vartaloissa. Ötztalin laakso jää varjoon auringon painuessa vuorten taa. No niin, löydettiin hotellille. Hotelli on aika hulppeissa maisemissa. Reilut 260 kilsaa vei taas koko päivän. Iltaohjelmaksi riittää kävelyretki jokivarren ruokaravintolaan. Tämmönen hotelli Söldenissä. Hyvää huomenta. Tänään on lauantai 5.7. ja aika viileä aamu täällä Söldenissä. Nyt lähdetään ajelemaan tonne Ötztalin jäätikkötielle. Pitäisi olla korkein tie Alpeilla, nousee 2800 metriä. Lähdetäänpä kattoo miten meille käy. Kyseessä lienee korkein asfalttitie. Tästä lähtee hissi James Bond Spectre-leffan kuvauspaikoille 3 kilometrin korkeuteen. Alkumatka Ötztalin jäätikölle kulkee Hochsöldenin tietä. Hissilinjat, laskettelu- ja alamäkipyöräilyreitit risteävät tien kanssa. Varsinainen maksullinen jäätikkötie rakennettiin vuonna 1972. Ajaminen moottoripyörällä maksaa 13 €. Alkumatkan tie kiemurtelee vielä vihreissä maisemissa. Se nousee 1450 metriä 13 kilometrin matkalla. Tie on hyvä kuntoinen ja helppo ajaa. Muutamaa neulan silmää myöhemmin jäätikkö näkyy ja vähitellen vihreys vaihtuu karuun harmaaseen kiveen. Alppikauriit päivystävät tien laidassa.
Täältä Ötztalin vuoristosta löytyi kuuluisa jäämies Ötzi vuonna 1991. Paikka on tosin 10 kilometrien päässä Italian puolella. Huipulla on kappeli ja maisemat on karun komeat. Jäätikkö näyttää pieneltä ja pienenee edelleen, niin lämmintä täällä on. Tässä vaiheessa luulemme jo olevamme ylhäällä. Onneksi huomaamme, että tie jatkuu vielä. Nonni, täällä ollaan Euroopan korkeimmassa tienkohdassa. 2 metriä vaille 2800. Do you want to have a picture here? Paikalle ilmestyy polkupyörämies ja sitten kuvataan puolin ja toisin. Samaa tietä takaisin. Nämä eivät ole ympyrälenkkejä. Se lienee yhteinen piirre kaikille jäätikköteille. Omaa silmää miellyttää kyllä enemmän täällä alempana löytyvä vihreä maisema kuin karu kivikko. Päätämme poiketa vielä Högsöldenissä, kun näin lähellä ollaan. Ennalta ei tiedetty paikasta mitään, nimestä arvattiin, että korkealla on. Paikka osoittautui hotellikyläksi keskellä laskettelurinteitä ja vaelluspolkuja yli 2000 metrin korkeudessa. Sitten on aika jatkaa matkaa. Toistaiseksi ei ole edetty vielä yhtään, olemme tämän aamuisessa lähtöpisteessä. Mutta ei tässä vielä kaikki. Aikeissa on käydä tänään toisellakin jäätiköllä, nimittäin Kaunertaalissa. Matka kohti Kaunertaalia sujuu mukavasti, tylsistä siirtymistä ei ole tietoakaan. Itävallan alpeilla kun ajelee, niin on joko nättiä tai todella nättiä. Varsinainen maisema-ilottelu alkaa Artsul in Pitztalista. Seuraavana on Gasserblick Pillerhöhellä. Jaa, tämähän kuvaakin näköjään koko ajan tää kamera. Joo, nyt tultiin Kaunertaalin jäätikkötielle sitten vuorostaan. Ei tosi jäätiköllä olla vielä, mutta maisemat alkaa olla jo ihan hulppeet. 1566 metrissä näköjään semmonen kyltti on tossa. Tästä eteenpäin alkaa loputtoman tuntuinen alamäki kohti Kaunerbergiä, josta käännymme Kaunertaal Landstrasselle. Matka jäätikkötielle taitaa itse asiassa olla kauniimpi kuin varsinainen jäätikkötie, vaikka jäätikkötietä on sanottu Alppien kauneimmaksi, eikä se varmasti kaukana siitä ole. 26 kilometriä, 29 neulansilmää, 1500 metriä nousua pysyvälle jäätikölle. Ainakin toistaiseksi pysyvälle. Kaunertaalin maisemaan kuuluu olennaisesti 60-luvulla rakennettu Kepatsin tekojärvi. 111 metriä syvä, 140 miljoonan kuution säiliö kerää läheisten jäätiköiden sulamisvesiä ja ruokkii massiivista vesivoimalaa. Tämä päivä on jälleen hyvä esimerkki siitä, että monesti mopomatkailussa matka on tärkeämpi kuin määränpää. Se on antanut taas paljon muisteltavaa. Kaunertaalin laakson kauneus on ristiriitaista. Alaosien ikivihreät havumetsät, joet ja järvet vaihtuvat Norjan ylänköjä muistuttaviin maisemiin ja karuun kivikkoon sekä lopulta jäätikköön. Tämä on koettava itse.
nyt ollaan täällä Kaunertaalin jäätiköllä sitten. Tää on 50 metriä alempana kuin mitä oli se aamullinen Ötztalin jäätikkö. 2750. Jäätiköllä syödään ja huilataan kunnolla ennen päivän viimeistä etappia majapaikkaan. Samaa tietä takaisin tuttuun tyyliin. Maisema avautuu uudesta kulmasta. Tässä vaiheessa oli tarkoitus ajella Silvretta-passin suuntaan, mutta netistä löytyy tieto, että tie on suljettu. Pääsisi vain Bilerhöhelle saakka, josta pitäisi kääntyä takaisin. Paras osa tiestä jäisi näkemättä. Ei maksa vaivaa. Pitää muuttaa suunnitelmaa lennosta. Valitaan vähän pohjoisempana kulkeva reitti. Suunta on kohti länttä ja Sveitsiä. Morjes! Löydettiin hotellihuone tästä St. Anton am Arlbergistä. Vähän tämmönen erilainen huone. Kuvat ei ihan kertonut kaikkea tästä huoneesta. Siis eihän tässä mitään. Tämähän on oikein tilava ja kiva. Ja täällä on tämmösiä vähän vanhan tyylisiä huonekaluja ja näkymät on ihan mielettömät. Tässä on tämmönen pieni ranskalainen parveke, joka on peltiä. Tää notkuu aika reippaasti kun tähän astuu. Pelottaa ihan perkeleesti, mutta kyllä tää kestää istua tää tuoli. Maisemat on komeet, joo. Tosta toi tie on Arlberg-passin tie. Lähtee siitä ja kalliita on hotellit täällä Itävallassa. Aamiaisella 146 € muistaakseni oli tämäkin hotelli. Ja oli oikeastaan semmosesta halvimmasta päästä. Todennäköisesti nyt hotellien hintoja nostaa tässä Itävallan puolellakin noin BMW Motorrad Daysit, mitkä on käynnissä tuossa Garmisch-Partenkirchenissä. Täällä on aivan järkyttävästi prätkiä. Siellähän on 10 000 osallistujia siellä Pemarin moottoripyöräpäivillä. Niitä tulee vastaan pirunmoisia letkoja vähän väliin tuolla. Mutta joo, rupes väsyttää jo. Käytiin parit jäätikkötiet ajamassa. Oli aika semmosia työläitä ajaa. Tosi kivoja. Älyttömän hieno tie oli toi Kaunertaalin jäätikkötie. Vähän huilaillaan ja katsellaan mitä huomenna jaksetaan taas seikkailla. Kiitos kun katsoit ja tervetuloa mukaan seuraavaan jaksoon, kun prätkäreissu Välimerelle jatkuu Sveitsin komeissa maisemissa.